Yllättäen täällä kylässä todennäköisesti. Länkätäänkö kovasti? Kato. Sitten täältä me päästään, periaatteessa tossa menee tie. Joo. Ja kulkee täältä tänne asti. Me voidaan sieltä iskeä tonne. Missä me ollaan nyt? Me ollaan tuolla. Mitäs nurkassa on? No, tossa nurkassa. Kierrän tätä laitaa täältä. Niin siellä meni se polku. Tossa on lata, tossa menee tie. Joo. Ihan tätä pellon reunaa. Nelonen etenee kylän vasenta laitaa. Ja täällä on sit tietty joku. Voi vittu. Kyllä on vasenta laita, menee tuolla. Joo. Ilmoitetaanko, että me mennään? Ryhmä nelonen oli. Joo. 4, 7. Nyt tulee joku kantaa lippua. Laitako mennä tätä oikeeta kaupungin oikeeta rantaa mettää pitkin? Joo, mä. Teillä on passiivinen johto. Kato vastasin. 7 lähtee kylän oikeata laitaa, kiertää eteenpäin. No, kai se oli kuitti. Voitko toistaa? Tuolla puiden takana. Lähtöi. Tuolla metikön reunassa sitä porukkaa vissiin on, mutta sen enempää ei sitä tiedä. Toimiko? Yritän semittää. Kantamaan ei mikään parasta. Tuo ei näe ollenkaan kannassa. Kun se on tuossa kummun päällä, yksi on heti tullut. Jään tuolla kauempana kumpumaan. Ei käyttää päästä ton kummukaan. Eli raja menee tuo metän reunassa. Tää on ton kummukaan. En tiedä vissiin. Niinku ei tolle puolelle, mutta tuollakin on mennyt, mutta tuossa. Toinen on toi vitun laverikasa tossa, mutta... Mä voinko suojatessa sen kotiin päästä? Joo. Se on vittu, mä juoksen tohon, kun mä vaihan niinku... Mä voin koittaa suojata. Mä menen tohon vitun laudata. Joo, läppäkö sitä? Kaikki tehdään itse. Sieltä tulee sieltä metsän puolelle etenee. Pas. Valmis. Sori, organisaattori. Tulee tappini syö. Ei sattu. Jokalla toi on.
syötä vai? No ei, kun mä kokeilin nää saatana just perjantaina. Kaikki mun lippat mitä mä löysin. Niin kokeilin, että mitkä toimii ja mitkä ei. Ei toimi. Vaikka tää ei kyllä toimi perjantaina. Siinä on 2 näkyy mulla. Niin, joka toinen tyyli syötä. Siinä on 3 ainakin, se 1 on ihan oikeassa erossa, se 2 on siinä keskellä. Can you hear me or not? Oh, the radio is clear and out. You are loud and clear. Everybody shoot to the forest when we run. We will take one whole wave, you know. Yes. In one unit, it will destroy us. No, enemies. Can we use multiplier? In the forest, yes. Okay, Which side we take? You choose. left side. There is more enemy. More enemy. Yes, there is more That's BBs. the way we take. I will please blow my whistle, baby. Okay. Are we ready? Yes. Okay. Se oli meidän merkki, että me voitais päästä eteenpäin. Näin kovin pitkälle pääs. Tuolla tarviiks lämmäri haavanauhaa? Onks kellään haavanauhaa? Tuolla tarvii yksi mies ainakin. Pero, Piettu. Rakkoko paska? Sitten 2. Ampu huuleen. Oma vielä. Tuu meillä on loppuprokka tuolla. Päästään tos nyt kylkään. Sokumakin se kukkua. No, meillä on loppuprokka tuolla. Laitetaan sieltä mukaan ja lähdetään puskesta. Mennä. Tästäkö pystyt tohon suuntaan vai puskeen? Niinkö? Ei jos on ketään. Tuossa on pieni kukkua ja päästään kuumulle ainakin. Siitä varmaan ylty siinä. Nelonen, 7. Niin kauan kun me ryssät ei ammu myötä, niin... Joo. Elko? Voi ottaa ton kukkulan taakse, mikä se on pienempi jo. Joo. Siihen niin sitä vois ruveta pitämään kyllä tota mettä vähän paremmin. Jos ihan pääsee, niin aika paljon tuolla. Joo. Mulla saattaa just loppu yksi kukko liikkaa ja tii loppuu valta lippaissa kuulla. Tuollakin nämä kykkii. Joo. Vittu on kyllä vittumassa maasta. Ryssät vaan chargaa.
Toma! Lääkintämies! Taisin kyllä saada sen. Ai vittu, se oli aika äkeen. Morjesta, ei kauan kestä. Hyvä hyökkäyspoja. Saatoinpa saada sen, me molemmat ammustiin yhtä aikaa toisin. Hyvä. Päästimme 20 metriä eteenpäin. No vittu kun ei toimi homma. Se on lain päällä. Noniin. Ruvetaanko mä paukuttaa? Ylös ja vitummanen pauke. Häh? No saan ylös ja vitummanen paukuttaa me tikkaan. Pystyttekö te osoittamaan sieltä, missä siellä olisi vihollista? Tonne 50 metriä. Tuolla edessä olisiko 70 metriä. Joo, paljon tyyppejä arviolta. Ei aina nähty 2-3. Okei, me ajateltiin mennä tuossa puolikas ryhmä. Ja ajateltiin mennä puolikkaalla ryhmällä tuota metsän laitaa, lyödä tuohon ojaan, mikä menee sen tien tällä puolella. Ja hyökätä sitten ojaa yli. Meillä on tuki tuolla kylän korkeammalla kohdalla, mutta me ei tiedä tämän tilanteesta tarkalleen mitään. Pystyttekö te antaa tukea kohta, jos me lähdetään? Joo, kyllä me tästä. Meitä tullaan mukana sitten. No niin, selvä homma. Me mennään tuossa teidän vasemmalla puolella. Joo. No, mä lähdetään puskeen eteenpäin. No niin, avorivi. Vasemmalle puolelle tähän. No niin. Mero, heitä pari lipas. Suurin piirtein tuossa sektorissa. 2-3 äijää. Taakkisia. Joo, tossa noin. Nämä kaverit tukee. Mennään siitä eteenpäin. Se tie asti ojaan kiinni. No niin, eteenpäin. Se on vissiin ihan tuossa kulmassa se lippu. Pystytkö ottaa kohti vai? No, otetaan. Kato sä vähän tonne päin. Kato sä vähän tonne päin. Tuopa Mero. Kato sä vähän tonne päin. Nyt tässä menemään rivissä eteenpäin. Prosti. Hyvä. Me ollaan melkein visin tässä lipulla. Ollaan melkein tässä lipulla. Mennään tuolla penkkaan. Joo. Missä? Suoraan eessä ihan tuolta ympäri. Nyt alkaa kaikki romu. Heidät sä? Granaatti! Mäkin rupaan kiskumaan. Oli ihan tossa 10 metrin heitossa on sun varma. Granaatti! Keltainen! Lentokenttä. Lentokentällä punaista, keltaisia kentän reunassa! Rosti, kerro vaan. Jossain täällä se on.
Ei ole näköjään havaintohenkeistä tällä hetkellä. Granaatti! Vittu! Saat lisää paremmin. Granaatti! Oi! Häh? Paljon nyt on lisää. No se pakettiauto sen takana yksi. Kelko, rosti. Haista paskat, on tää sotaa menossa. Haista paskat, on täys sotaa menossa, tän tarvitsee ehkä apua. Nyt rupes fragit lentää. Vittu puhuu tulla siitä. Osaanko tiedä? Miltä meidän takana näyttää? Okei, tuolla. Joo, tuolta tästä eteenpäin, kun 15 metriä alkaa olemaan, me ollaan muut saatu siivottu. Kummun tasalle, niin. Tästä näkee suoraan ampumalinjalla siitä pikkusen oikealla. Se on täydellinen power. Ai vittu, nyt ne rupee tänne poraamaan. Ammut takas. Mä mistä se nousin. Se vaan siitä ryömättyy. No me ei tästä oikein pistä liikkuu yhtään mihinkään, että me ollaan tässä lentokentän ihan tässä reunalla. Jep. Tuntomerkki missä ollaan, tässä on tämmönen valkoisen konttien läjä ja autoja. Kuitti, mä oon teidän kuulossa mä oon täällä ihan oikeassa kulmassa. Montako teitä on siellä 3 vai? 3 tai 4. Selkeä, noin muu. Mä teidän täällä oikealla ihan hyvällä voimalla. Ja kuitti tuo aika matalana, täällä vähän välillä lentää kuulla. Jos saat niiden laatikoiden taakse mentyä, niin nyt on niin huurassa, en näe yhtään mitään. Häh? Tuolla reunassa äijä, hei. Lähellä. Missä? Toi viimeinen autorivi, jossain sieltä kuuluu puhetta.
Kuitti. Mä ollaan sitä vielä vähän vasempaan. Häh? Onko mis? Siellä on 5 ajan lauma tulossa tänne kentälle. Tietä pitkin vai? Pusketaan se auki. Lähtis lähtää tuonne metsään. Vasemmalta. Vasemmalle meni tuonne metikköön, se varmaan tuo ihan kohta tästä siirtyy. Ah, se tuli jo vai? Näin. Hyvä, että on puska läpi yrittää heittää granaatteja. Tohon jäi 1. 4, 7. Sitten kun te respaatte, niin tulkaa kylän keskitietä pitkin siihen risteykseen ja ottakaa siitä se talo haltu. Ja katsomissuunta on lentokenttä, eli se metikkö. Tuolla slip. Me hoidetaan nää. Pätkikö se mukaan? Kyllä se vähän. Se kuin paska. 4. Sitten kun te tuutte respalta, menkää kylän keskitietä pitkin siihen taloon ja ottakaa talo haltuun. Keltaisia metässä, älkää ampuko meitä selkään, jos näkyy punaisia, ampukaa ne pois. Suoraan eessä! 2 viimeistä auto! Kaveri!